Tervetuloa opiskelemaan et-sukuisten sanojen monikkoa. Kuvassa näet valokuvan et-foto. Kun jatkat kertomista tästä yhdestä tietystä kuvasta, jonka näet, et käytä enää tätä epämääräistä muotoa et-foto, vaan et-artikkelista lainaa T-kirjainta ja jatkat tarinaa kertomalla fotot har många bilder. Tässä yhdessä tietyssä kuvassa on monia pieniä kuvia. Kun valokuvia on monta, sinulla on lähtökohtana muoto foto, mistä äsken yksikössä aloitettiinkin, mutta monikossa tarvitset muutaman kirjaimen lisää. Kun kerrot ensimmäistä kertaa valokuvista, käytät muotoa foton, ja kun jatkat tarinaa näistä tietyistä valokuvista, esimerkiksi nämä tietyt valokuvat on otettu Lontoossa, fotona är från London. Här ser du ett hus. Tässä näet yhden talon. Kun jatkat tarinaa tästä tietystä kaunista vanhasta talosta, lainaat artikkelista et kirjaimia et ja jatkat tarinaa huset ligger i Tavastehus. Tämä tietty yksi talo sijaitsee Hämeenlinnassa. Här ser du många hus, eli tässä näet monta taloa. Ja kun jatkat tarinaa, että nämä tietyt vanhat talot sijaitsevat Hämeenlinnassa, voit kertoa husen ligger i Tavastehus. Et-sukuisissa sanoissa on tärkeää katsoa viimeistä kirjainta, joka sanan perusmuodossa on. Jos viimeinen kirjain on vokaali, kuten a, e, i, o, u, y, ä, ö, taivutetaan 4. taivutusluokan mukaan. Jos viimeinen kirjain on joku muu kuin vokaali, taivutetaan 5. taivutusluokan mukaan. No jos katsotaan 4. taivutusluokkaa, niin siellä et-foto ja yksi tietty valokuva fotot. Eli et-artikkelista lainataan vain T-kirjain tähän tiettyyn yhteen valokuvaan, kun kerrotaan. Kun mennään monikkoon, monikossa onkin monikon tunnuksena äänikirjain, yleensä valokuvia foton. Ja tietyt valokuvat, huomaat, että tuttu päätehän siellä on NA, eli tietyt valokuvat fotona är från London. Eräs talo, ett hus, ja yksi tietty talo, siinä on melkein et-artikkeli kokonaan, mutta vain yhdellä T-kirjaimella. Turhaa sitä 2 T:tä sinne on mukaan laittaa, koska lausuttaessahan niitä ei kuule. Kun jatkan tarinaa monesta talosta, minulla on melkein sama muoto kuin mistä lähdettiin liikkeelle. Jätän vain artikkelin et sieltä pois. Ja silloinhan sama hyys sieltä löytyy monikossa. Yleensä talo ja hyys. Ja tietyt talot onkin aika kummallinen tämä monikon tunnus. Se on en, hyssen. Ja tämä saattaa vähän sekoittaa ensukuisten sanojen kanssa, vaikka en hund, hynden, yksi tietty koira. Mutta koska niin sana talo taipuu viitosen mukaan, niin hyssen merkitseekin monikkoa, taloja. Ja erityisesti vielä tiettyjä taloja, kuten niitä tiettyjä kauniita vanhoja taloja siellä Hämeenlinnassa. Tack för idag. Hej då!